Lähdetään liikkeelle siitä, että me tarvitaan Vivala Vida-kappaleeseen 4 sointua. Ensimmäinen on C-duuri. Sitten seuraava on D-duuri. Siitä löytyy vierestä F ylennetty fissäksi. Sitten tarvitaan G-duuri ja E-molli. Eli nämä soinnut. Ja jotta tästä tulee meille vähän luontevampaa, niin etsitään nämä soinnut tästä C-duurin läheltä näiden käännökset, ettei meidän tarvitse liikuttaa kättä hirveästi. Eli C. Sitten D voitaisiin ottaa vaikka tosta, ja ei oteta A:ta tuolta, vaan taas tuolta alhaalta. Eli C:stä siirrytään D:hen. Sitten D:stä siirrytään G:hen, ja G oli tuolla, mutta muodostetaan tällä kertaa se silleen, että otetaan pikkurilli sinne, ja H ja D otetaankin täältä oktaavia alempaa. Nyt meillä on C, D, G ja sitten E-molli, joka lähti tosta. Niin me voidaankin ottaa vielä G pikkurillillä, sitten vaihtaa vaan D:n paikka tohon E:lle ja H meiltä löytyykin valmiina peukulta. Eli se oli lähellä. G-duurista siirrytään E-molliin. Alusta nyt meidän tarvii siirtää vaan peukalo C:lle ja yes. Sitten voidaan lisätä tähän vielä vasen käsi. Siihen tarvitaan C, D, G ja E. Ja ne tulee aina samaan aikaan tämän oikean käden kanssa.